Mä tuota, mulla on tapana aina ottaa joku tällainen hengellinen osio Raamatusta, milloin jostain muusta, mutta nyt on tällainen profeetia, ja joka on runsa 7 vuotta annettu Suomelle. Tämä tällainen nimi kuin Seridan, joka on henkilö, joka on aikanaan ollut 12 vuotta syvällä New Ageissa, mutta Jumala on nostanut hänet tällaisen profeetan tehtävää, ja hän on kirjoittanut varmaan 20 kirjaa näistä maailmanlaajuisesti hengellisissä näistä eri asioista. Ja hän on antanut silloin 7 vuotta sitten profetian Suomelle. Ja tämä on oikeastaan sellaista, mitä Suomen kansan pitää tehdä, jotta se, voisiko sanoa, että saisi siunauksen perille. Ja tässä on 9 eri osiota. Ensimmäisenä on linnoitukset. Jumala tulee hajottamaan rahan palvonnan epäjumalat, vaikka se tarkoittaisi yhteiskunnan perustusten järkkymistä. Babylonian uskonnollisuuden alttarit tulevat romahtamaan Jumalan voimasta. Jumala on se, joka pitää kansakunnat pystyssä. Kun Jumala kielletään voiman ja menestyksen antajana, jokainen kansakunta kaatuu. Tehkää parannus. Kansojen menestys ja mahti kaatuvat, kunnes ne antavat kunnian Jumalalle. Suomi herää. Tuomio on ovella. Sinulta on odotettu vain sitä, että antaisi kunnian Herralle, joka pelasti sinut vihollisen kädestä. Kuinka olemme kieltäneet sinut, te kysytte. Siten, että olette vaihtaneet minut rahan, materiaan ja lihallisten nautintojen epäjumaliin, jos jatkatte tätä tietä, lapsistanne tulee vielä pahempia, kuten Sodoma ja Gomorra. Tehkää siis parannus tai tulen ja siirrän lampujalkanne pois paikaltaan. Olette tuoneet pakanoiden rituaaleja minun huoneeseeni. Uskonnollisuuden ja ihmisten perimmäissääntöjen epäjumalat olette tuoneet sinne. Ja niin ovat lamppunne sammuneet. Juhlitte voittoani noitien kanssa. Osoitatte epäkunnioitusta ristillä vuodattamalleni verelle ja kärsimykselle. Pelkäätte omasta puolestanne, ettäkä huoleni vähimmistä velistäni, jotka kärsivät nimeni tähden. Tehkää parannus, te paha ja uskoton kansa. Kääntykää ennen kuin vien teidät jälleen vankeuteen. Johtajanne ovat vieneet teitä syvälle harhaan. Kääntykää puoleeni nöyryydessä. Älkää omaksuko valhetta. En iske silmää synneillenne, vaan ne ovat kuin löyhkä sieraamissani. Katukaa. Tuomio tulee viipymättä. Lupaus. Jos käännytte, käytän teitä minun äänenäni koko maailmalle. Kääntykää vain pois rahan ja materiaan palvonnasta. Minussa ovat kaikki teidän tarpeenne. Tavaran himostanne on tultava loppu. Sitten on sanansaattajat. Olen lähettänyt sanansaattajani Suomeen vuosien ajan, jotta syttyisitte. Te pidätte heitä vain viihdyttäjänä. Mitä nyt? Mitä uutta taas? Vain uusi teatteriesitys jälleen, jota katsoa. Haluatte, että he antavat itsensä teille kokonaan, mutta he saavat palkaksi. Siis mitä he saavat palkaksi? Mitä teette saatuanne sanan? Te paadutatte itsenne, ette muutu, ja jokaisen sanan jälkeen paadutte yhä enemmän, koska ette ottaneet sanaa vakavasti. Totisesti lähetän profeettojani varoittaakseni teitä. Kuunnelkaa heitä ja kääntykää. Sitten tulee taloudesta. Kun maailman talous kaatuu, me kaadumme myös. Perustukset järkkyvät ja sulavat kuin vaha minun edessäni. Valitkaa siis tänään, ketä palvelette. Jos Jumalaa, niin palvelkaa tosissaan. Johtajat. Suomen johtavat ovat johtamassa harhaan kansanne. He kuuntelevat humanismin ja poliittisen korrektiuden ääntä. He ovat ennakkoluuloja ja rasismia vastaan muuttaen totuuden vääräksi ja haluten poliittista korrektiutta. Heistä on tullut sokeita taluttajia. Rukoilkaa,
johtajienne puolesta, että he kääntyisivät puoleeni. Tuomio vai armo? Tuonko siis armon vai tuomion teille? Tehkää siis parannus ja kääntykää jälleen minun luokseni, rakkaani, sillä minä tulen pian, sanoo Jumalan henki. Herätys. Haluaisin tulla keskuuteenne, mutta ihmiset vain pelaavat peliään seurakunnassa, eivätkä ota minua vakavasti. He ovat huolissaan vain omasta elämästään, eikä minulla ole siinä tilaa. Joudun ravistelemaan heitä saadakseni taas heidän huomionsa. Tässä on hyvin paljon juuri tätä parannuksen tekemisen niin kuin välttämättömyyttä. Jumala haluaa, että me käännymme hänen puoleensa. Kyllä.